Pätsiinkö? Pätsiinkö vaan ja otatte iskelmät tähden Katri ja Kaija ja rauhoitu tai poliisi käyttää etälamautinta! Vittu, mä tapan teidät! Päästäkää irti se! Perkele! Tää on umpiruosteessa. Ja läpimätä. Semmonen työpaikka olisi kiva, jossa sais oikeasti tehdä jotain tärkeää. Tavallaan, että kaikilla tässä maassa olisi samanlaiset mahdollisuudet terveelliseen ja turvalliseen elämään. Sitten olisi hauskaa, jos se työpaikka olisi riittävän iso, että siellä olisi niinku haasteita tarjolla ja... Eli tällä määräyksellä teet siirretään omaehtoiseen kotikuntoutukseen. Päätös siirrosta Porin prikaatiin tapahtuu Sodankylän esikunnan kautta. B-miehi. Voitteko te vaan nyt kertoa, että mitä on tapahtunut? Ymmärrättekö te, että ihminen on kuollut? Ei tuu mitään. Mä tulin hakemaan sua sille vanhalle autolle. On se meidän autokaan kääntynyt kuin vasemmalle. Sä etpä sä koskaan kotona, ja kun sä tuutin, sä katsot ensimmäisenä tiskialtaaseen ja... No vittu, tässä mä oon, anna tulla! Sä vaalat jotain vittu autorenkaa tai jotain varpusia! Se ei johda mihinkään! Vittu! Anteeksi! En mä tarkoittanut sitä noin! Sinähän mulle on hyvä tulevaisuus.